Sirkku Peltola, millainen on sun lapsuuden maisema? Se on Suoraman kylä tuossa Kangasalla Tampereen likellä. Ja siinä on hyvin tiivistä tämmöistä rintamamies omakotitalo asujaimistoa, jossa on paljon lapsia. Että vielä jotenkin en ole siis suurta ikäluokkaa, mutta jonkinlainen läikähdys siinä meidän kylällä kyllä vielä oli se, että lapsia oli aina lauma ja aina oli kavereita. Ja koskaan ei leikitty sisällä, ulkona kuului huuto, että Sirkkuu, tuu ulos, ja sitten mentiin ulos. Semmoinen voimakas niin kuin leikkimisen ja ison porukan mukana kulkemisen fiilis. Ja sitten mä olin hirmu kova leikkimään. Mulla oli leikkimökki ja paljon nukkeja, joiden kanssa mä elin. Siis ihan sillä tavalla, että ne oli mulla myöskin sängyn vieressä yöt, jos tulee tulipalo. Se oli jotenkin ihan mahdollista, koska siellä oli jostain syystä mun lapsuudessa meidän lähellä oli paljon tulipaloja. Mä en tiedä, mihin se liittyy. Mä en ole sitä nyt jäljittänyt, että miksi niitä oli. Että se pelko oli jotenkin olemassa koko ajan. No minkälainen perhe sun lapsuuden perhe oli? Meitä on 5 lasta ja mä olen nuorin. Ja mua seuraavaksi vanhempi on 3 vuotta vanhempi veli. Sitten on 2 siskot, jotka on 12 vuotta mua vanhempia, ja sitten on vanhin veli, joka on mua 15 vuotta vanhempi. Mähän sain elää varmaan kaikkein eniten pellossa, että mun vanhemmat oli jo niin vanhoja, että mä olin ihan alakouluikäinen kansakoululainen, kun isäni jäi jo eläkkeelle ja oli jo hyvin sairas siinä vaiheessa, että mä oon niin kuin mun suhde varmaan omiin vanhempiin on ollut vähän sen kaltainen kuin monilla on isovanhempiin ollut. Mä tein niin kuin aika lailla mitä lystäs ja salasin niiltä paljon asioita, varsinkin nuorena. Ja sitten sekin ehkä poikkeuksellista mun omaan sukupolveen, että olin varmaan ainoa luokaltani, jonka isä oli ollut koko sodan ajan sodassa. Sieltä ihan talvisodasta Lapin sotaan asti. Ja se oli merkittävin ehkä asia mun lapsuudessani, se varjo, minkä se toi meidän perheeseen, että isä oli hyvin traumatisoitunut. Ei semmoisia sanoja silloin käytetty, mutta puhumaton siitä sodasta ja sitten huusi yöt. Ja se on ollut semmoinen tulipalojen pelon lisäksi, niin ehkä joku semmoinen aika iso vaikuttava asia. Joka on ehkä ollut osittain semmoinen asia, mistä syystä on alkanut jo ihan pienestä pitäen hämmästeleen sitä, että miten paljon onkaan niin kuin sanojen välissä ihmisten kesken. Ja sitten sitä kautta ehkä tuo draama on alkanut niin kuin tuntua kiinnostavalta. Se ei tietysti näin muotoiltuna, mutta ylipäätään se, että mitä ihmisten välissä tapahtuu muuta kuin puhetta. Ja että se on vain niin kuin osa sitä ihmisten välistä kommunikaatiota ja toimintaa ja miten se voidaan kiteyttää. Meillä oli kyllä siis, tai minä siinä veturi olin semmoinen teatterikin. Meillä oli semmoinen liiteri aika lähellä meidän kotitaloa, niin että siihen sai ikään kuin siihen talon ja liiterin väliin semmoisen oivallisen teatterin, että sinne me roudattiin lankut ja kivikasat, joissa tehtiin penkit. Ja sitten me näyteltiin, mun vanhempi veljeni oli ja naapurin Kapro ja Hanneli ja Jukka oli sitä perusteatteriväkeä. Ja sitten me tehtiin noita suomalaisia elokuvia, mitä tuli silloin aina televisiosta, niin ikään kuin niitä sitten matkittiin. Mä olin usein Emma Väänänen ja veljeni oli Toivo Mäkelä, joka tuli humalassa kotiin. Mutta sitten me yritettiin myydä lippujakin niihin esityksiin, mutta ei sinne yleensä tullut kuin naapurin keskisen mummu, joka osti liput jimipatukoilla. Ja nehän on jäänyt sitten mun moniin juttuihin, ne jimipatukat oravan nahkaksi taikka rakkauden välineeksi. Sinä päätit lähteä opiskelemaan Jyväskylään jossain kohtaa. Minkä ikäinen sinä olit silloin, kun sinä lähdit?
Joo, mä olin vuoden pidin välivuotta, kirjoitin siis ylioppilaaksi 18-vuotiaana, niin 19 mä oon ollut, kun mä oon mennyt sitten syksyllä 80 Jyväskylän yliopistoon. Opiskelemaan? Teatteritiedettä, joka silloin oli siis taidekasvatuksen laitoksen oppiaine, ja sitten taidekasvatusta ja kirjallisuutta ja filosofia. No, mitä sieltä lähti mukaan Jyväskylästä? Sieltä lähti kyllä paljon. Se oli hyvin aktiivista teatterin tekemisen aikaa. Niin kuin tehtiin todella paljon produktioita. Mä tein sitä siis jo siinä yliopiston puitteissa. Mä olin muutaman vuoden opiskeltuani, niin opetin teatteritiedettä, se nyt tieteellisyys. Sitä ei varmaan ole kukaan todistamassa enää, mutta me tehtiin siis prokkiksi ja ihan olin tuntiopettajana, niin tein niiden opiskelijoiden kanssa, ohjasin ja tehtiin siis maailmankirjallisuuden klassikoita Kolmesta sisaresta Bernarda Alban taloon. Ja ne oli ikään kuin sen opiskelun sisältö muodostui niiden tekemisestä ja tutkimisesta, tietysti niiden tekstien. Ja sitten olin ylioppilasteatterissa, sekä näyttelin, ohjasin, lavastin ja sitten kirjoitin. Ja sitten Jyväskylän kaupunginteatterissa iltanäyttelijänä. Ja sitten semmoisessa Suomen lastenteatterissa kierrettiin 1,5 vuotta. Siis se oli ihan valtavan aktiivista, että siinä ei kyllä hirveästi opinnot edistynyt siinä aikana, että oli siis 3 kiertoa päivässä ympäri Suomea, reenettiin bussilla ees taas. Siinä olin siis näyttelijänä ja sitten opiskelin kirjallisuudessa nimenomaan näytelmäkirjallisuutta ja yleistä kirjallisuutta kyllä myös. Et sisältyi paljon siis maailman kirjallisuuden helmien läpi kahlaamista ja esitysten ohjaamista, tuottamista, näyttelemistä, ihan elannon saamista, ikään kuin ammattilaismielessä. Ja sitten myös ihan se opinnäytetyö gradukin sisältyi tai se sisälsi teatterin tutkimusta ja sen pohdintaa ja sitten mä aloinkin kirjoittaa, kun mä sain gradun valmiiksi, niin sitten mä kirjoitin ensimmäisen näytelmäni, mutta myös siis se meitä oli sellainen ryhmä, joka tietyllä lailla eriytyi ylioppilasteatterista vähän niin kuin mun omaksi porukaksi ja se oli nimeltään Ikiliikkujateatteri. Maiju Lassilan nimeen, johon sitten ihan tässä voidaan palata kohta, mutta Maiju Lassila oli yksi sellainen näytelmäkirjailija, joka teki vaikutuksen ihan, jonka löysin sitten ihan niin kuin opintojen myötä ja se jollakin lailla kolkutti heti mun sieluani ja halusin jotenkin ajatella näytelmää vähän samalla tavalla irrationaalisesti ja absurdilla tavalla tutkia ympäristöäni. Että jonkinlainen semmoinen niin kuin hullu ilo niin tarttu siitä Lassilasta jo niin kuin siellä. Että sillä lailla mä pidän häntä semmoisena esi-isä-äitinäni. Ja sitten se hänen hyvin traaginen niin kuin elämänvaiheensa myös jotenkin satutti. Ja sitten toinen kirjailija, joka sieltä opiskeluvaiheista jäi mukaan, niin oli Minna Kant, jota sitten olen myös paljon tehnyt ja tutkinut monella muodolla. Ja ihailu hänen niin kuin taas myös elämänkaartansa ja tapansa tarttua maailman kysymyksiin ja myös niin kuin omiin, uskallut kirjoittaa myös niin kuin omista lähellä olevista aiheista. Mutta ehkä mun siis semmoisessa on jonkinlainen sellainen vahva kaksijakoisuus ollut aina, että mä oon ollut pään sisällä vahvasti elävä niin kuin ihan pienestä, että mä oon niin kuin ymmärtänyt sen, että se on niin kuin pelottavaa, mutta samalla jonkinlainen voima. Ja sitten sitä kautta vähän eristäytyvä ja sitten toisaalta ihan hirveän vahvasti semmoinen toinen puoli on hyvin vahvasti sosiaalinen. Että semmoinen joku niin kuin ristiriitaisuus
siinä omassa, myös omassa käyttäytymisessä ja tavassa hahmottaa maailmaa, että mikään ei ole ihan itsestään selvää tai että pää on täynnä kysymyksiä ja ehkä semmoinen on niin kuin vienyt tarkkailemaan maailmaa vähän niin kuin jostain kulmasta, joka ehkä on ihan tavanomainen. Että jotain semmoisia asioita mä niin kuin hahmotin joskus jo kouluikäisenä, mutta en mä sitä nyt miksikään taiteeksi, enkä mä tiedä olikokaan se edes sitä, mutta semmoisia vierauden tunteita tai outouden tunteita, joita sitten tietyllä lailla kyllä sitten ihan tässä ammatissa niin kuin hyväksi käyttää, varsinkin kirjoittajana, että yrittää katsoa asioita jostain raosta, jotka ei ole kaikista tavanomaisimpia. Ja kuitenkin samalla tunnistaa sen, mikä on tavanomaista, jotta se ikään kuin se niiden kahden asian välinen ristiriita synnyttää jotain, joka on jaettavissa. Pelkkä outous ei ole jaettavissa. Se on mulla ollut ihan semmoinen oivalluksen ja ilon aihe kyllä kirjoitustyössä juuri se, että se on samalla opiskelua. Se mahdollistaa sen, että koko ajan oppii uutta, koko ajan on pakko perehtyä uusiin asioihin. Se on hienoa, se on niin kuin etuoikeutettua ja mahtavaa. Ja mä tarvin sen kyllä tietynlaiseksi perustaksi. On tekstejä, joissa sitä ei käytä myöskään. Niin kuin, että se jollakin lailla, niitä on muutamia, joissa se ei ikään kuin ole se puskuri miten sanois, impulssin antaja, se tieto, vaan sitten joku ihan muu niin syventyminen. Semmoinen taitaa mennä Kellariteatterissa sitten jälleen keväänä, Koiran morsiammet. Joo, kyllä. Kerrotko vähän Koiran morsiammista? Joo, se on jännä teksti, kun se lähti siis monologina, ajatuksena niin kuin sisäisestä äänestä, yhden henkilön sisäisestä äänestä. Ja tämä monologi sinänsä on minusta aika kiinnostava, kun siinä on yhden ihmisen näkökulma maailmaa, joka on tietyllä lailla niin kuin kumoamaton tai vastaväitteetön ja semmoinen niin kuin autoritäärinen. Ja sitä kautta siihen väistämättä sisältyy helposti myös jonkinlainen koominen kulma, koska jokainenhan on aika huvittava silloin, kun ne on siinä omassa tärkeydessään tai oman maailmansa niin kuin siinä ekosentrisyydessä. Ja Koiran morsiammessa siis päähenkilö on alussa nimettykin vain nainen, että hän ei ihan sen takia, että ikään kuin ei ole henkilöitä muita määrittelemässä häntä minkään nimiseksi, vaan hän on nainen ja myöskin sitten tietysti se, että hän tarkkailee miestä, naapuruston miestä, jonka kuvittelee olevan voimakkaastikin suhteessa häneen, vaikka he eivät ole koskaan tavanneet. Ja sitten näytelmän myötä tapaavat. Ja sen kirjoittaminen on kyllä ollut sitten ihan vaan niin kuin kuvittelua. Eikä minkään niin kuin opiskelua, että oikeastaan ihan oikein mainitsit tuon esimerkin, koska siinä on vaan vahvasti yrittänyt eläytyä tilanteeseen, jossa nämä sisarukset Valma ja Tulikki elävät, ovat hyvin, vaikka heillä on toisensa, mutta siihen sisältyy silti jotakin vahvaa syrjäytymistä ja yksinäisyyttä, josta syystä tietyllä lailla se kuvitteellinen maailma on niin vahva. Ja suhde lintuihin. Suomen hevosen tarina on tosi poikkeuksellinen suomalaisessa teatterihistoriassa. Että se on neliosainen trilogia ja sitä tehtiin niin kuin kaiken kaikkinensa yli 10 vuotta. Joo. Kerrotko vähän Suomen hevosesta? Joo, Suomen hevonen syntyi. Mä aloin sitä kirjoittaa varmaan, se oli 2000 vuonna jo itse asiassa varmaan ihan ensimmäisiä havaintoja siihen, niin kuin heräämisiä siihen aiheeseen. 2004 Suomen hevonen oli ensi-illassa KOM-teatterissa, kantaesitys, joo. Mutta mä sitä aika pitkään, se oli juuri sitä EUn
sitä vaihetta, kun Suomi liittyi EU:hun ja mitä kaikkea se toikaan, minkälainen rakennemuutos se oli maaseudulla ja sitten myös, niin kuin, tämä liittyy tietysti samaan asiaan, niin ruoantuotannossa ja pienviljelyskulttuuri hävisi, alkoi silloin voimakkaasti hävitä ja voimistui siitä eteenpäin. Mutta sitten tutustuminen tähän juuri tähän EU:n byrokratiaan ja se oli niinku se yksi absurdi ajatus sinne, niinku, että mitä se tarkoittaa pienviljelijän kohdalla. Ja pienviljelijän, joka ei ole ollenkaan esimerkillinen ja suuri maan pelastaja, vaan ja on vaan niinku peritty vuodesta toiseen sitä pientä tilaa ja siitä on jotenkin se isännyys kadonnut kokonaan ja enää on vanha emäntä ja perheen riekaleet, mitä siinä on jäljellä. Ja tietynlainen semmoinen saamattomuus on niin kuin yksi tarkastelun alla oleva asia, joka ehkä henkilöityy parhaiten Kai Kotalana, joka sitten on kulkenut kanssa nämä kaikki neljä osaa läpi erilaisilla tavoin itseään elättäen. Mutta tässäkin se lähtee niin kuin suurena huijauksena mafian kanssa tehty sopimus siitä, että koko kylän hevoset myydään Italian mafialle. Se oli muuten jännä juttu, että luulin siis oikeasti keksiväni hyvinkin mahdottoman storin, niin ennen meidän ensi-iltaa niin oli Aamulehdessä juttu. Mä muistan, kun meillä oli joku lehdistötilaisuus, mun oli pakko siellä sitä lukea, siitä juttua. Oli niin kuin paljastunut, että Suomestakin ja Euroopasta hyvin, hyvin voimakkaasti viedään italialaisiin ravintoloihin hevosen lihaa. Ja se tuli uudestaan esille, ja nimenomaan se liittyy EU-säädäntöihin silloin, että juuri että elävää lihaa saa kuljettaa, mutta ei mä en enää muista näitä koukeroita, mutta sitä että itse asiassa siinä meni juuri niin kuin sitten olin kuvitellut keksiväni tarinan, joka on tietyllä lailla mahdoton, mutta mahdollinen, ja niinhän se olikin. Siellähän se alkoi niin kuin muodostua semmoinen omalaatuinen perhe, jossa on äiti ja hänen tyttärensä Aili, joka on eronnut miehestään, mutta joka silti asuu saman katon alla. Et siinä asui edelleen hänen eronnut miehensä Lassi ja tyttärensä Jaana ja Kaitsu, joka ei nyt enää varsinaisesti asu täällä pientilalla, mutta ramppaa siellä ja siihen liittyy se hänen hevoskauppansa, joka nyt sitten ihan kirjaimellisesti kaatuu käsiin, kun se hevoskuljetuslasti ajaa kolarin siellä ihan lähellä näiden maatilaa, kun niitä ollaan siis lähdössä viemään Italiaan. Ja ne täytyy lahdata siihen pellolle, kun ne on loukkaantuneita ne hevoset. Ja sitten sitä pimitetään, sitä lihaa, ja sitten se tietysti loppumetrillä selviää, että mitä siellä pakastimessa on. Ja siinä oli niin kuin hyvin isoja käänteitä ja aika tämmöisiä, niin kuin, miten sanoisi, groteskeja tilanteita, joissa sitä hevosen lihaa jauhetaan ja lihapullia paistetaan. Ja sitten tietysti lopussa selviää vielä uusi katastrofi, eli että Lassi ei olekaan täyttänyt näitä niin kuin lain kirjaimen mukaan näitä EU-papereita. Hän on levittänyt lantaa ilman luvallista tai ikään kuin tekemättä sitten raporttia, että mihin ja kuinka paljon ja mitä lantaa. Ja siitä seurauksena tulee sanktio ja koko tilan tulee niin isot velat, että he menettää tämän pientilan tästä syystä, tämän hevosen lannan. Tai lannan kuin lannan, mutta siis tämän kirjaamattoman lannan levittämisestä. Mutta joka tapauksessa siis surkeasti käy, ja sitten seuraava osahan sitten kertookin tilanteesta, jossa äiti ja Aili asuu yksiössä kylällä. Varmaan se on nykyään kaupunki. Silloin saattoi olla vielä kauppaloita, mutta pienessä kaupungissa kylällä yksiössä, 24 neliön yksiössä. Ja jossa on kosteusvaurio. Että ollaan menty aika niin kuin lujaa sieltä kuitenkin
kauniista vehmaasta maalaismaisemasta niin kun on ahtauduttu. Kaksi suhteellisen kookasta naisihmistä asuu puusohvineen pienessä yksiössä. Ja se sai oikeastaan niin kun kimmokkeensa ihan siitä, että Suomenhevosessa Aili sanoo hyvin voimakkaasti jossain keskustelussa, että kun, niin itse asiassa kun on puhetta siitä, että miksei panna myyntiin tätä omaisuutta ja sitten osteta kyliltä oma asunto, siinä vaiheessa vielä on niin kuin omistusoikeus siihen maatilaan. Aili vastaa, että ei tästä tarpeeksi saisi ja yksiöinen äite ota, josta sitten tuli sen seuraavan osan nimi ja siellä yksiössähän asutaan ja vuokralla, koska ne rahat on menetetty valtiolle tai se maatilan arvo. Ja se on jäänyt sinne kylmilleen seisomaan sinne Kintuan maalaiskuntaan. Ja seuraavassa osassa sitten ollaan vielä heikommalla oksalla. Sieltä joudutaan lähteen sieltä yksiöstä, kun siinä on se kosteusvaurio. Ja perhe asuu sillan alla, joka on sitten lämminveriset. Siihen yksiöön hän tuli sitten mukaan siihen perheeseen Hamed Sahel, joka Irakista kotoisin ja pakolaisena Suomeen jo siis silloin, on asunut jo siis yksiön aikaan yli 15 vuotta Suomessa. Osaa ihan hyvin jo suomea ja on terveyskeskuksessa lomittajana, jossa on tutustunut äiteen ja heillä on erittäin vahva ja syvä ystävyys ja yhteisymmärrys, kun ovat evakoita molemmat. Ja sitten sitä yhteyttä niin kuin sit jatkuu tuossa lämminverisissä. Ja sitten tietysti traagisen juonteen ihan sinne hevosten keinuun asti ja siitä eteenpäinkin, sitä ei vielä kirjoitettu, mutta tuo tarinan kulkuun se, että Aili ihan ensimmäisestä hetkestä lähtien on syvästi rakastunut Hamed Saheliin, joka ei kuitenkaan osoita minkäänlaista kiinnostusta. Ei ole siis epäkohtelias, vaan hänhän on sivistynyt ja viksu kaveri, mutta ei tunne mitään. Ja Aili tuntee ja se tuo tietynlaisen mutkan tähän yhteisöön, jossa eletään. No sitten lämminverisissä eletään todellakin sillan alla, sillan joka on jäänyt kesken. Rahat on loppunut. Ja itse asiassa sillan insinööri yrittää eräänä kylmänä talviyönä, joulua lähestytään, niin hirttää itsensä sen sillan kaiteeseen. Mutta tämä äite ja Aili pelastaa itse asiassa tämän insinöörin hengen ja sitten siitä seuraa omat kuvionsa ja kylmä jouluyö, jossa äite paleltuu jäätyään sitten viimein yksin sinne sillan alle, kun poliisit on vieneet muun perheen pois sieltä, kun se ei ole sallittua siis asua Suomessa sillan alla. Sehän tuli siis niinä vuosina, että siihen oheen tuli tarina myös romanikerjäläisistä, jotka silloin Suomeen rantautuivat ja sitten silloinhan oli niin kuin uutisoitiin paljon juuri heidän asumisestaan erilaisten siltojen alla ja sitä kautta sitten tämä yhteys tuli tähän Kotalan perheeseen romanien kanssa. Ja sitten Hevosten keinu jatkoi tarinaa ja nyt oli vielä heikommin asiat, kun heidät oli sieltä sillan alta häädetty. Ei ollut Suomessa osaa, ei arpaa, vaan oli lähdetty sitten Eurooppaan kerjuukierrokselle ja sitten oltiin Romaniassa kerjäläisenä. Osat oli vaihtuneet romanikerjäläisten kanssa. Ja sitten sieltä löytyikin jännä tarina sitten tämmöisestä Nokian vaiheesta Romaniassa ja siellä hylätystä kylästä, kokonaisesta kylästä. Nämä on ihan faktapohjaisia asioita. Hylätystä kylästä, joka oli Nokian kukoistuksen kautena
sinne rakennettu. Ja sitten kun halpa työvoima kutsui Itä-Euroopan, Itä-Aasian maihin, niin sitten Nokia lähti sieltäkin halvan työvoiman Romaniasta pois, ja sinne jäi vähän semmoinen niin kuin sotamaisema, jossa sitten jonkin aikaa perhe viipyy, mutta sitten joutuvat sieltäkin pakenevaan, koska sitten tulee Venäjän mafia, joka houkuttelee. Jaana on tässä välissä saanut tyttären tiikerin, ja Venäjän mafialle myydään tiikeri ihmiskauppaa. Sitten erilaisten konkeloiden jälkeen perhe pelastaa tiikerin, ja ne lähtevät Venäjän mafian pakoon takaisin Suomeen ja päätyvät takaisin tänne Kotalan maatilalle. Ja siellä on idylli ja lintukoto. Ja sitten olisi hyvä lähteä eteenpäin. Siinä on road movie-ainekset. Niin. Tekstejä on paljon sekä käännetty että esitetty. Ulkomailla veikkaisinpa, että olet Suomen eniten kansainvälisesti esitetty näytelmäkirjailija tällä hetkellä. Joo, voi olla, että tuotantoja on tehty niin kuin useimmissa maissa ja näin. En mä sitä sen tarkemmin tutkinut, mutta on jo tosi paljon. Että onko niitä nyt 15 kielelle kaiken kaikkiaan käännetty yhteensä? Voi olla useammallakin. Mä en ihan ole niitä nyt viime aikoina laskenut. Ja ihan jänskää on, että edelleen, siis esimerkiksi viime kesänä oli Suomen hevosen esitykset tsekeissä, ja että edelleen semmoiset, niin kuin, ja samoin siis Mummun saappaassa soi Foxi, on kaksikin viime vuoden aikana on ollut siis Samarassa Venäjällä esityskausi siitä, ja samoin Petroskoissa, ja eli semmoisista suhteellisen niin kuin iäkkäistäkin teksteistä edelleen tehdään koko ajan versioita. Ja Ihmisellinen mies oli, mä olin sitä katsomassakin Latviassa niin kuin reilu vuosi sitten, ja nyt ei tietenkään ole päässyt mihinkään katsomaan, että semmoista iloa ei nyt ole ollut saatavilla, mutta hauska ihan siis nähdä edes kuvia niistä tuotannoista ja siitä, että miten se niin kuin, mitä ne herättää, mitä se kommunikaatio on, kun siinä on kuitenkin sekä kielenkäännös välissä että sitten myös niin kuin kulttuurinen lähtökohta ihan toinen. Se on minulle ihan valtavan niin kuin kiinnostavaa ja hauskaa. Olet päässyt itse mukaan myös esimerkiksi Lämminveriset vieraili Washingtonissa. Niin miltä se tuntuu katsoa niin vieraskielisen yleisön vastaanottavana omaa juttua? Joo, se on jänskää. Se on ihan eri tavalla jänskää, koska siinä niinku ei niinkään niitä tulkinnallisia asioita aprikoi ja jännitä, vaan ehkä juuri sitä, että mitkä asiat kommunikoi. Mihin täällä reagoidaan, mitä he voi ymmärtää tästä. Et kyllä mä muistan jo siis aikanaan Suomen hevosen kanssa, olin Santa Barbarassa Yhdysvalloissa lukudraamaesityksessä, siis ihan silloin jo 2005 taisi olla se kesä, kun oltiin siellä, se oli mulle silloin jotenkin ihan suuri hämmästyksen aihe, että miten tämä voi Amerikassa kiinnostaa tämä teksti, kysymys on EU:sta ja suomalaisesta pientilasta. Ja sitten siellä oli yleisötilaisuus ja näyttelijöitä, jotka sitä siinä luki. Niin he sanoivat, että tämä on ihan päivänselvä. Tämä on ihan sama todellisuus kuin meillä. Et liittovaltiosta sielläkin on kysymys, että ehkä niitä samoja kysymyksiä ihan liittyen siihen EU-kysymykseen, mutta että erityisesti juuri se perhekuvio ja äitee, niin oli ihan tuttuja. Ja se on aika jännä juttu, että niinkin jotenkin suomalaista, kun mäkin niin kuin aika monessa tekstissä kirjoitan, niin voisi melkein sanoa, että sitä enemmän ne kiinnostaa ulkomailla, mitä jotenkin niin kuin, mitä enemmän peräpohjolasta se story on. Sillä on valtavan pitkä ura takana, eli 70 ohjausta noin ja 32 näytelmätekstiä, useita merkittäviä kotimaisia palkintoja. Mut mistä löytyy se tavallaan se näytelmä, joka niin kuin ikään kuin
sitten teki sinusta sirkkupeltolan. Pystytkö nimeämään? No kyllä tietysti ihan ensimmäinen täytyy sanoa, että kyllä se oli, kyllä mä niin kuin jotkut suuret oivallukset koin silloin, kun mä kirjoitin ensimmäisen näytelmäni Pikkujättiläinen, jossa jonka motto oli, että yritän nyt muistaa sen, mutta se oli muistaakseni näin, että aina on oleva niitä, joilla ei ole varaa valita, mutta jotka siitä huolimatta voivat säilyttää naurettavan ylpeytensä. Ja en mä enää siis jäljitä, että miksi se oli niin voimakas intuitiivinen ajatus. Että mistä se niin kun, miksi mä halusin ylipäätään, että mun ensimmäisellä näytelmällä on motto. Ehkä se oli joku semmoinen, että miksi kirjoitan. Ja se on kyllä säilynyt edelleen, että mä voisin ihan mihin tahansa mun näytelmään kirjoittaa tämän saman moton. No merkittävä oli sitten Variksen veli ihan sen takia, että sen kantaesitys oli KOM-teatterissa ja se oli semmoinen niin kuin siihen aikaan iso asia, että KOM-teatteri ottaa nuoren kirjoittajan kantaesityksen. Ja se on ensimmäinen näytelmä, mikä multa on käännetty. Englannin Anselm Hollo on kääntänyt englanniksi sen ja sen kohdalla koki semmoiset ensimmäiset oivallukset juuri siitä, että kun se oli myös näytelmä tai on näytelmä, joka on hyvin niin kuin omista pienistä havainnoista läheltä, hyvin suomalaisesta kulttuurista kertova story, niin se herätti ihan valtavasti kiinnostusta silloin aikanaan, kun se oli esimerkiksi Tampereen teatterikesässä se esitys, niin silloin oli juuri tämmöisiä isoja ryhmiä ulkomaisia kriitikoita, niin ne äänesti sen niin kuin kiinnostavimmaksi esitykseksi ja sitten se sai paljon kutsuja ulkomaille se esitys ja se olikin useissa maissa, kun teatteri vieraili sillä. Ja se oli mulle sellainen, kun mä sitä ihmettelin, mä muistan, että just Kait Sydenius mulle sanoi, kun mä hänelle sitä ihmettelin, että miten se voi mitään kertoa jossain Kuubassa se esitys, niin kun kaksi jätkää istuu sängyn laidalla ja räppää kitaraa. Niin hän sanoi, että mitä juurevammin ja mitä lähempää sä kirjoitat, niin sitä kiinnostavampaa se on niin kuin muualla ja kaukana. Ja kyllähän varmaan on oikeassa siinä, koska sitten se on tullut todistettua sen jälkeen monta kertaa, että juuri ne tekstit. Sitten varmaan seuraava oli merkittävä, niin Mummun saappas soi Fox, joka sai kyllä paljon arvostusta ja palkintoja ihan tekstinä. Ja sen myöskin niin kuin oli hyvin onnistunut esitys silloin täällä Työviksessä. Hienot näyttelijät. Ja se on semmoinen teksti, jota on todella paljon käännetty ja näytellään edelleen niin kuin ympäri maailmaa. Ja sitten siitä on ihan tuorekin siltä oma ohjaukseni tuolla Komedialla, joka menee nyt. Ja tuntuu, että siihen voi itsekin palata aina uudestaan, että se niin kuin on ihan vedenpitävä. Että sanaakaan siitä ei muutettu nytkään, vaikka siitä on siitä kirjoitusajankohdasta jo parikymmentä vuotta. Ja sitten tietysti tämä Suomen hevosen sarja, niin se on niin omalaatuinen ja elävä edelleen ja ilman muuta haluan tehdä Suomen hevosen vielä niin kuin toteuttaa, että siitä nyt tulee kohta 20 vuotta sen toteutuksesta, että se ei ole niin kuin, ei mihinkään kadonnut sen niin kuin sisällöllinen merkitys ja sitten ei voi sitten on aina pakko sanoa se tuorein teksti, mikä nyt on niinku olemassa, eli Koiran morsiammet, jossa on sitten taas semmoista ehkä sitä puolta semmoista niinku sekä niinku mustaa että valoisaa ja herkkää ja voimakasta niinku kirjoittajana. Eli en mä pystynyt sitä yhtä sanoa, vaan noin mä nyt sanoisin tästä näin. Lonkalta. Mä tiedän, että Tuire ja Ami sanois heti, että pieni raha, joka muuten sitten oli kanssa jotenkin oma tarinansa. Me käytiin siellä Bratislavassa
Ja ne on aina semmoisia, kun niitä nykyään tapahtuu niin vähän, siis, että esityksiä voidaan mihinkään viedä. Et jos tällä hetkellä yhtään mitään, mutta että ihan toiseen niin kuin kielialueeseen ja kulttuuriin. Ja lähdetään koko esityksen kanssa niin kuin silloin sinne Washingtoniin. Lämminveristen kanssa ne on niin isoja siis projekteja ylipäätään, niin kuin kaikki ne järjestelyineen. Että se mahdollistuu, niin tuntuu, että ne kynnykset on yhä korkeampia. Mutta siis pieni raha oli jotenkin niin erityislaatuisen herkkä se harjoitusprosessi, kun sitä toteutettiin näyttämölle. Ja sitten pakko kyllä nostaa myös musikaalit. Sä oot tehnyt useita rohkeitakin vetoja, kun oot valinnut aineksia isoihin musikaaleihin. Alkaen Työmiehen vaimosta. Joo. Joo, kyllähän se oli mulla aika monta vuotta semmoinen haave tehdä siitä musikaali. Ja Esko Roinen oli ensimmäinen teatterijohtaja, joka uskalsi tarttua siihen haaveeseen. Eikä varmaan sitten katunutkaan, että kyllähän sitten ihan onnistunut sekä toteutus että myöskin ihan mielettömän hieno sävellys Matti Purtiselta. Aivan kuolemattomia biisejä hän siinä syntyi. Ja Heikki Salon laulutekstit. Joo, mä halusin silloin ja haluan edelleen ajatella, että musikaali on mahdollista vain, jos on erittäin vahva ja kova tarina. Ja sitä mä halusin kokeilla sillä ajatuksella Työmiehen vaimon kanssa. Et se ei ole musta niinku kysymys siitä, että onko se edes traaginen tai komediallinen, mutta sen pitää olla vahva. Se on niinku ykkönen, vaikka se on musiikin taidetta. Ja sitten sen jälkeen, kun se story on kova, niin sitten se tietysti vaikuttaa myös säveltäjään ja siihen, että minkälaista se musa ja se, että se on sitten niin kuin myös sävellyksenä näkemys, niin sekin tekee musta musikaalista musikaalia. Mutta sitä Työmiehen vaimon kanssa, joo, siitä syntyi Suruttomat musikaali, joka on myös semmoinen, jonka haluaisin tehdä vielä toisen kerran. Siitä on kanssa tosi paljon jo aikaa, mutta se musiikki nimenomaan on niin olemassa vielä. Ja sitten sitten oli Patukka-opera, jossa kans halusin niinku osoittaa tai kokeilla, etsiä, tutkia sitä, että voiko se olla niinku yhteiskunnallisesti vahva kannanotto myös se musikaali. Että usein mielletään, että se on jotenkin niinku kevyempää tai jotakin viihteellisempää. Ei se sulje pois viihteellisyyttä, se yhteiskunnallisuus, mutta siinä oli mielestäni tärkeä aihe se teollisuuden rakennemuutos, mitä käytiin. Ja sitten myös se, että on niin kuin nainen ja naiset voimakkaasti päärooleissa. Ja siitä sitten tein toisenkin version Lahden kaupunginteatterin nimellä Kun tyttö on hyvä, että vähän pienimuotoisempana, että se oli aika iso satsaus silloin, Iiro Rantalan musa. Ja Hessun biisitekstit siinäkin. Sitten oli Anna-Liisa musikaali. Taas käännyttiin kantin puoleen niin kuin vahvan storin suhteen. Ja se tehtiin Hehkumo-bändin kanssa. Siinä oli muutama jo niin kuin olemassa oleva biisi, jotka tietyllä lailla vähän niin kuin alkoi synnyttää mulla sitä ajatusta sitä musikaalista ja sen tyylilajista ja musiikin tyylilajista. No sittenhän tehtiin, siinä mä en ole siis kirjoittajana ollut, Viita. 1949. Kyllä sitäkin voisi oikeastaan musikaalina mainita, että siinä kyllä oli niin voimakkaasti se musiikki. Heikki Salon teksti ja Eeva Kontu säveltäjänä. Et kyllä se varmaan niin kuin se kokemus, mikä katsojalla, niin siinä oli hyvin musikaalinen ja musikaalin kaltainen se ilmaisu kaikilta osin. Ja sitten Tytöt 1918, jossa taas niin kuin se story ja se asia ja aihe, ja tuntui, että se on ehkä semmoinen niin kuin ehkä äärimmäinen aihe kirjoittaa musikaaliksi, sisällissota. Mutta siinäkin kyllä yksi promoottori sen ajatuksen eteenpäin synnyttämiseksi oli nimenomaan kysymys naiskaartista ja sitten naisen roolista
Et kyllähän se, vaikka mä en ole mitenkään vannoutunut enkä presentoitunut feministinä, niin se, jos katsoo mun tuotantoa, niin se alkaa vähän niin kuin kummasti sieltä. Tosin kyllä vahvoja miesrooleja ihan kai Kotalasta lähtien ja ensimmäisestä näytelmistä, niin siellä on Torsti Tulio ollut keskeinen pääsankari. Mutta musiikki on semmoinen, joka on kyllä mulla ollut itse asiassa kaikissa jutuissa merkittävä. On se sitten valmiiksi sävellettyä levymusiikkia tai sitten elävää musiikkia näyttämöllä, viimeisimpänä siis Ikiliikkuja, jossa on sitten Anne-Mari Kivimäki, jonka kanssa on tehtiin sitä Anna-Liisa musikaalia, niin on haitarinsa kanssa ja hänen sävellyksensä on tässä toteutuksessa mukana, ja on myös semmoinen tietynlainen Ikiliikkuja siellä Ikiliikkujan sisällä, se musa. Mutta musiikki on semmoinen sekä kirjoittaessa mielikuva ja osittain kuuntelukuva musiikista, niin on yksi sellainen eteenpäin puskija ja mielikuvien ja kuvien synnyttäjä. Mutta että mä en oikein osaa ajatella teatteria ilman musiikkia. Et sillä lailla se musikaali on sitten aika luontevakin jatke. Ja musikaalia kirjoitan nytkin. Isoa työtä, joka sijoittuu historiaan ja aiheeltaansa sijoittuu historiaan. Se on ihan oma työprosessinsa se. Ja pitkä. Nyt me ollaankin aika lailla tultu sitten jo tähän päivään. Ja sä vietät 60-vuotispäivääsi joulukuussa. 60, mitä ajatuksia se herättää? Se on hämmästyttävää. Ei sitä niin mitenkään osaa ajatella. Sitä ei tosiaankaan ajattele. Se on ehkä se päällimmäinen. Se tietysti tulee konkretisoituu siinä, että on kaksi lapsenlasta ja tyttären kanssa on päätetty juhlia vasta ensi kesänä, kun hän täyttää 30. Niin on yhteiset pippalot. En mä tiedä, onko ikääntyminen sinänsä juhlan aihe. Ehkä se, että on kuitenkin jotenkin voimissaan ja näkee jotain valoa tulevassa, niin sitä voi juhlia aina. Ja sitten siellä on joulukuussa ilmeisesti pari julkaisua vielä tulossa ulos, jossa sun uraa sitten... Siis tulee juuri nämä paljon puhutut 4 hevosnäytelmää yhtenä teoksena nimellä Hevonen. Ja siinä oli alaotsikko Teatrologia, joka oli musta ihan siis kustantajan oivallus, joka on ihan hauska. Ja kyllä siinä taisi ihan 500 sivua olla, että onhan sitä hevosta tullut kirjoitettua. Ihan hauska, se oli ihan kustantajan idea, tällainen julkaisu. Ja varmaan silloin just perusteensa siinä, että se on erityinen tämmöinen sarja. Ja sitten on työryhmä ollut puuhaamassa tämmöistä juhlakirjaa. Minä en ole siihen millään lailla osallinen, että he on sitä tehneet ihan itsenäisesti tämmöistä artikkelikirjaa. Eri ihan maineikkaita kirjoittajia kyllä ja työtovereita, jotka ovat ahertaneet ja tehneet kirjan, jonka saan sitten lukea, kun se on ilmestynyt. Jännittääkö se? No vähän. Joo, mutta ei siihen ikään sinänsä liity muuta kuin mä oon iloinen jokaista päivästä, kun voin vielä juosta.